Moikka ja tervetuloa taas tällä seuraavallekin videolle. Ja tänään meillä on taas esittelyvideota tiedossa. Autona meillä toimii tällä kertaa Nissan Skyline 350 GT V35. Ja Jenkeistä tosiaan tunnettu Infiniti G35 malliltaan. Ja tää on vapaasti hengittävä V6 bensakone, takavetonen automaatti. Ja tää on tosiaan Coupe malliltaan. Ja meillä on tarkoitus tänään tutustua syvemmin tähän autoon, ulkonäöltään, sisätiloiltaan ja kaikkea muuta teknistä tietoa, mitä ikinä saadaankaan tästä irti. Ja ei muuta nyt, kun mennään tutustua tuohon itse autoon. Perfect. Tosiaan nyt kurkataan tätä konehuoneen puolta. Kuten mä tuossa alussa mainitsin, V6 3,5 litranen VQ35DE, eli vapaasti hengittävä ja tuottaa sellaiset vajaat 300 hevosvoimaa. Ja vastaavaa moottoria on käyttänyt 350Z, eli varaosia löytyy myös Suomesta aika hyvin. Ja alustalta kanssa aika pitkälti samaa settiä on. Kurkataan nyt vähän tänne sisälle, että miltä sieltä näyttää, ja tosiaan lähdetään näistä ovipahveista liikkeelle. Täällä on materiaalina nahkaa ja alkantaraa, ja tuolta näyttää meidän ovipahvi. Tuolla on noi ikkunoiden säätönapit ja keskuslukitus. Ja tosiaan penkiverhoilussa on kans tää keskiosa tätä alkantaraa, ja täällä on nahkaa täällä sivuilla. Tontilaset ja tontapaset jalkamatot meillä on, ja käsijarru tosiaan löytyy myös tuolta polkimeltaan. Siinä on konepellin avaus, täällä on tää luistonesto nappi, tosta avataan takakonttia. Täällä on meillä tosiaan tällaiset suulekkeet. Ja laitetaan sitten avain tonne virtalukkoon ja katsotaan minkälainen mittaristo tässä on. Noin. Joo, eli tällä yksilöllä on tosiaan 21 000 ajettu, ja tää on ihan kuin uusi. Tää on ihan kaikin puolilta siis näyttää kuin uusi auto. Täällä ei ole mitään virheitä missään. Ja katsotaan. Tämmönen keskikonsoli meillä on. Täältä tulee tämmönen navi. Ton saa tonne, ja täältä löytyy kaikki nämä ilmastoinnin painikkeet. Automaattinen ilmastointi on kyseessä. Tuolla CD ja kasetti soitinta. Tuolta löytyy tupakan sytytin. Ja täältä löytyy koteloa, kuin myös täältäkin puolelta. Siinä on automaattivaihdekeppi. Ja täällä on tosiaan manuaalikytkennät. Tuolta löytyy meiltä mukitelineet. Tän kyynärnojan alta löytyy lokerikkoa. Semmosta. Katsotaas, tuolta löytyy meiltä tommonen navigaattori levysoitimä, mikäli onkaan. Hanskalokero näyttää tältä. Apukuljettajan penkinverhoilu siinä. Penkit on kyllä tosi mukavat. Nää on tosi tämmöset tukevat täältä joka puolelta. Ja tosi sporttisen olone. Kurkataan tonne taakse vielä. Eli tää ei oo kaksipaikkainen kuten 350Z. Eli tää on ihan nelipaikkainen, ja etupenkiltä tosiaan sähkösäätöset. Tuolta löytyy noin säätönapit. Tää täältä piippaamasta.
tuolla takana kans tämmöset kuppimaispenkit. Tuolla tommosta keskikyynärnojaa ja mukitelineet löytyy siitä. Täällä on tätä tämmöstä tupakan tuhkakuppia vai mikä onkaan. Takapenkit. Nää on tällaset. Täältä saa kipattua noin ja semmosta. Kyllä tänne siis lasten istui mahtui kans, et meillä oli ihan selkä menosuuntaan toi istuin tossa, niin hyvin päästiin kolme päällä menee, mutta ei ollut mitään lastenrattaita kyydissä. Sitten tosiaan kurkataan tonne takakonttiin. Katsotaas, mites meillä täällä on tilaa. Siellä on meidän takakontti. Ei mistään tilavimmasta päästä, mutta jonkun verran on silti tilaa näissä tämmöisessä urheiluautossa, jos semmoiseksi voi sanoa. Tuolta löytyy renkaanvaihtotarvikkeet ja mitäs meillä tuolla onkaan. Täällä on joku levysoitin boksi. Noin. Semmonen, ja tuolta saa penkin kaadettua. Eli koko tää takarivi penkki kaatuu. Semmonen tää oli sisätiloilta. Aina näistä meinaa unohtuu kaiken näköistä, niin Bosen toi audiojärjestelmä löytyy. Sitten täältä keskikonsolista löytyy tämmönen ihme salalokero. No, salalokero on salalokero, mutta lokerikko tuolta. Ja sitten vielä noi peilien säädöt, ne oli tuolla jemmassa. Ja sähkösäätöiset käännettävät peilit myös löytyy. Ja tosiaan valo ja vilkkuviikset ihan normaalisti tuolla. Jere mahtuu ihan hyvin nukkumaankin, et kyllä tuossa tilaa on, kun noi penkit saa kaadettua, niin hyvin se siellä pärjää. Isketään tosta vielä luukku kiinni, niin nyt voi lähteä ajella. Tämä on tosi sporttinen auto. Tämä on tosi mukava ajaa. Tässä on tosi tämmöinen hyvä ajonautinto. Ja voin sanoa, että tämä on näistä japski-autoista, mitä olen ajanut, niin tässä on eniten sitä jalkatilaa. Eli mä saan jalat tosi suoraksi tonne eteen. Ja tosi hyvin on tilaa. Se on niin kuin tosi hyvä plussa tällaisessa. Se on niin kuin tosi sporttinen tuntuma, niin kuin puhutaan ohjaukseen myöten, että ei ole missään vaiheessa semmoinen laivanolona, eli kiihdyttäessä ja niin kuin kovemmallakin nopeudella, niin se ei lähde veteleen minnekään, vaan alusta on semmoinen hyvän jäykän olonen. Ihan vakio alusta on kyseessä, eli ei ole vaihdettu mitään niin kuin alustasarjaa tähän malliin. Et siinä mielessä niin kuin erittäin niin kuin hyvät plussat sen suhteen. Ja tiloiltaan tämä on tosi niin kuin siistin näköinen, ei ole niin, kuin niin muovinoloinen. Eli tässä on käytetty niin kuin nahkaa ja sitten on kokonaisuudessaan mä tykkään. Tämä on tosi hyvä tuntunut auto, mutta tämä yksille tämä on ihan niin kuin törkeä hieno. Tämä on 21 tonnia ajettu, tämän näkee niin kuin ihan joka puolelta, konehuoneen puolelta, sisältä, ulkoota. Ja mitä tämä hinta oli? Oliko se joku 14 tonnia jotain? Mutta siis ihan tajuton. Mutta käykää ihmeessä katsoa JDM Outletin sivuilta lisää tästä autosta. Linkki löytyy tuolta alhaalta. Ja tosiaan ensi kerralla katsotaan minkälaista peliä silloin tulee. Ja laittakaa kanavat tilaukseen, jos on mielenkiintoa tämmöisille videoille. Niin. Ja jatkossa tulee siis kaikennäköistä muutakin, että tulee sen Previx-rakentelu kans. Mutta näillä jatketaan ja se on ensi video taas, se on moikka!